Huomenta. Kello on vähän yli 7 ja mä nukuin pommiin. Mä en tiedä mitä mä en herännyt herätyskelloon. Mutta aletaan meikkaamaan. Täällä on vähän pimeetä. Niin nyt mä menen oottelemaan ohjaajaa. Mä laitan valot päälle. Kello tulee kohta 7:15. Ja tänne tulee ohjaaja joskus 7:15 tai tasalta. Sitten meillä on tämmönen taulu, niin kun käydään aamukokouksessa läpi, mitä kukakin tekee. Mä en tiedä, miksi mä en herännyt tänään mun herätyskelloon. Meillä on niinku tommonen taulu, missä lukee sitten. Ja sit jokaiselle annetaan vastuutehtävä. Tiedä, mitä mä tekisin tänään. Mä haluan aamukahvit. Kello on nyt 7:52. Siis mulla on tää. Moi. Juu. Moi. Meillä on tommonen puhelin. Tommonen vanha-aikainen. Siihen voi soittaa niinku ohjaajat. Nyt tulee ohjaaja. Huomenta. Nyt mä oottelen aamulääkkeitä. Ja muuten hyvää ystävänpäivää. Eli nyt mä sain aamulääkkeet ja kohta on aamupalaveri tai kokous. Alisa teki tänään. Lähdetään käymään kaupassa. Mä käyn ostaa itselleni Celsiuksen. Siellä näkyy kauppa. Huomenna mä saan rahaa, mun pitää ostaa verenpainemittari, koska mun aloitettiin Propraali 40. Ja mun pitää seuraa kerran viikossa suunnilleen mun verenpainetta. Tänään mä käyn yhden ohjaajan kanssa mun vaatteita läpi. Mä vaan laittanut myyntiin niin mun vaatteita. Ja kattoo niistä, että jos se löytää sen lapselle jotain. Mä lähden käymään kaupassa ostaa maitoa, että mä saan päiväkahvit. Maito saatu. Nyt suunnataan kassalle päin ja toivotaan, että siellä ei paljon ruuhkaa. Sitten tuolla on jotain teinityttöjä, jotka nauraa mulle. Maito saatiin ja kaikki hyvin. Mä en henkilökohtaisesti ymmärrä että miksi pitää nauraa ja tuijotella jotain ihmistä kadulla. Mä kävelin kaupasta ulos, siinä oli 2 semmoista teini-ikäistä tyttöä. Mentiin samaan aikaan ulos, niin sitten ne jäi tuijottaa mua ja käveli silleen, että ne tuijotti mua ja nauroi mulle. Mä olin vähän silleen, okei, moi, mitä mä oon tehnyt teille? Mut nyt mä menen käymään suihkussa. Mä tulin suihkusta. Mutta mä lopetan tämän videon tähän. Toivottavasti tämä nyt kertoo teille vähän, että minkälaista on olla ryhmäkodissa. Totta kai ne vaihtelee eri ryhmäkodit toisistaan, mutta tällainen päivä on mun yleisin päivä täällä.
away.